olin tosi pieni, kun mä on ensimmäisiä kertoja, että musta tulee sitten taiteilija isona. Et se oli sellainen jotenkin niin kuin kutsumus ehkä siinä. Moi, mä oon Enni Kalilainen. Mä oon kuvaveistäjä, 2 lapsen äiti, kuvaveiston opettaja, vaimo, queer- ja transaktivisti. Mä oon sellainen taiteilija, joka tekee 3-ulotteisia teoksia, eli mä oon kuvaveistäjä. Mä teen tällä erää, mä teen tosi paljon, käytän savea ja keramista savea mun materiaalina. Toki voin hypätä helposti niin kuin materiaalista ja välineestä toiseen, että mä oon tehnyt tosi laajalla skaalalla eri materiaaleilla ja välineillä oikeastaan koko niin kuin urani ajan. Mulla se paljon niin kuin liittyi sit oman kehon ja itsen hahmottamiseen ne veistokset, että mä niin kuin mä olin kahdessa eri ala-asteessa ja molempien koulujen pihalla oli sellaiset veistokset. Toinen oli semmoinen Kavio-Kaisa ja sitten oli Lieska-Liisa. Toinen oli Irvo Melajan tekemä veistos ja toinen oli Anneli Sipiläisen tämmöinen niin kuin lohikäärmeveistos. Ja sitten niiden parissa mulla niin avautui tavallaan semmoinen jotenkin niin kuin se oman fyysisyyden löytäminen tässä niin kuin maailmassa. Sitten se myöhemmin, kun mä sain itse liikkua sit jo kaupungilla ja mennä paikasta toiseen, niin mä helposti ajaudun aina katsomaan, minkälaiset ne veistokset on ja miten ne on rakennettu. Ja mun ihan ensimmäisiä niin kuin muistoja, tai ei ensimmäisiä muistoja, mutta semmoisia niin kuin tärkeitä kokemuksia oli sellainen, että Hyvinkään Uimalassa oli sellainen Terho Sakin Hyöky-niminen veistos. Ja se oli semmoinen pronssinen 3 metriä korkea maasta purkautuva semmoinen informalistinen teos. Ja se oli ympäröity semmoisella jäävedellä. Tai siis se oli minun suihkulähdeveistos, ehkä paremminkin näin. Ja sitten mulla tuli semmoinen tarve mennä sen luokse. Ja mä menin sitten sinne veteen ja sitten se mun jotenkin se huolimatta sen veden kylmyydestä, niin se veistos jotenkin kutsui mua, että nyt tule tänne. Ja sitten mä menin ja koputtelemaan sitä ja halailemaan sitä veistosta ja se oli mulle jotenkin semmoinen niin kuin tärkeä kokemuksena ja se jäi mun sieluun ja sitten mä aina jotenkin menin sitten jollain tavalla sitä kohti sitten, nyt se kuvaveisto niin kuin löytyi silleen mulle. Ja sitten mä oon jotenkin paljon ajatellut sitä, että jos ilman siinä mun lähiympäristössä ei olisi ollut niitä veistoksia, niin ei musta myöskään varmaan kuvaveistäjä olisi tullut. Mä olin tosi pieni, kun mä on ensimmäisiä kertoja, että musta tulee sitten taiteilija isona. Et se oli sellainen jotenkin niin kuin kutsumus ehkä siinä. Mutta myöskin siinä oli ehkä sitä sellaista, että kun oli sillä niin kuin translapsi, niin sitten miten maailma resonoi, niin siinä ei ollut sellaista tarttumapintaa, että okei, täällä olisi sulle uravalinta tai ammatillinen tai mitään semmoista. Jotenkin tartuin niihin rippeisiin, mitä mulla oli jätetty. Ja mikä jotenkin resonoi sen mun jotenkin oman vapauden kaipuun paikan löytämisen kanssa. Ja sitten se sinisilmäisesti, kun sitä niin kuin lapsi voi ajatellakaan, että taide ja vapaus on niin kuin käsi kädessä. Ja silleen mä sitten jotenkin niin kuin lähdin pohjautumaan, mutta sitten siinä oli paljon sitäkin, että taide antoi mulle sen semmoisen paikan olla itse, ajatella itse, leikkiä itse ja niin se oli sellainen mahdollisuus selviytyä tavallaan semmoisissa olosuhteissa, missä ei ehkä olisi ollut jalansijaa muuten. Yksi iso niin kuin, asia siinä on ollut se oman sukupuolen ja oman itsensä jotenkin niin kuin käsitteleminen sukupuolisena ihmisenä ja sellaisia niin kuin asioita, jotka on traumatisoivia ja traumaattisia, niin sitten niiden käsittely on ollut mun se semmoinen yksi niin kuin tapa selviytyä siinä. Paljon mä niin kuin piilotin tällaisia asioita, mitkä niin kuin on mun kipupisteessä niiden teoksien sisältöihin. Tai saatoin kertoa, niin kuin, että okei, nyt tämä käsittelee vaikka
jotain niin kuin yhteistä kollektiivista muistia tai jotain, mutta sitten siinä samalla mä saatoin käsitellä vaikka sitä, että mua kamalasti pelotti se asia, että prosessin aloitus ja mitä mulle sosiaalisesti niin kuin, tulee tai voi tapahtua. Sitä niin kuin prosessia mä kävin jo niin kuin paljon pidempään kuin ennen kuin mä pystyn aloittamaan niin kuin sukupuolen korjauksen. Jos ihmisenä eläminen on sitä, että voi autenttisesti suhtautua omana itsenä asioihin, niin sellainen, että joutuu koko ajan piilottamaan jotain omaa oleellista osaa todellisuudesta taka-alalle, niin se on semmoista toissijasta elämää, että se kävi raskaaksi, mahdottomaksi sitten. Että se oli aikansa silleen, että kun ei ollut myöskään terapiaa eikä yhteiskunnallisia niin oikein rakenteitakaan ole ympärillä ja se tiedollinen niin kuin syvyys, mitä eri instituutioillakin oli vielä sitten niin kuin silloin 2000-luvulla, niin paljon tarkoitti sitten sitä, että sitä omaa itseä täytyy terapoida sitä jotain muuta kautta ja sitten taide oli mulle se sellainen niin kuin selviytymismekanismi. Joskus mä mietin paljon sitä, että sitä noin niin kuin transnaiskehon, kun se on niin ihan siinä kuin mikä tahansa keho, niitä on niin sillä niin kuin miljoonin lukemattomin eri tavoin. Välillä se, että onko siellä niin kuin minkälaiset genitaalit sinne on niin kuin laitettu, mutta sitten että erityisesti nyt sitten se, missä on se Proud Mary-niminen veistos, missä on vaikka minä vähän sille topakkana siinä sellainen, että niin kuin transfeminiini ihminen niin kuin esitetään semmoisena niin kuin katseen eteenpäin reippaana ja semmoisena niin kuin voimaa ja potentiaalia uhkuvana ja ei alistuvana yksilönä. Mä halusin, että siinä tulee katsojalle semmoinen pieni nyrjähdys. Että mä halusin tavallaan siinä, että se katsoja tavallaan joutuu mun kehon vaikutuksen piiriin. Alaston transkeho on niin kuin koko yhteiskunnan, siihen kulminoituu koko eksistenssi sillä tavalla, että se ei saa olla läsnä missään julkisessa mielellään sitä niin kuin julkista tilaa niin kuin just sen kehon olemassaolon kautta halutaan niin kuin estää kaikin keinoin. Että se on musta niin kuin erikoinen niin juttu, miksi transnaisen keho on se niin kuin julkisessa tilassa niin kuin kielletty asia. Ehkä näissä kaikissa on yhtenäistä. Se on jotenkin rakkauden nähdyksi tuleminen rakastetusti, semmoinen rakkaudellisen katseen niin kuin vastavuoroisuus ja sen yksilön potentiaalin ruokkiva voima. Ikään kuin se on niin kuin tavallaan sen nostaminen sille jotenkin siihen keskiöön ja sitten toivomus tavallaan ikään kuin siitä, että se niin kuin voimaannuttaisi niin kuin myöskin muita kuin minua niin kuin ajatuksena. Hyvä, että siinä on käynyt niin, että sitä on niin kuin ihmiset kokenut sen niin, että mulla ainakin on hyvin koskettavia juttuja silleen, jos niin kuin kertoo mulle kokemuksista ja mitä ne on saanut siitä vaikka penkkiteoksesta. Niin kuin sen mun viesti, mikä siellä on ollut, niin on silleen mennyt perille sitten, niin onhan se silleen niin kuin ihan tavattoman niin kuin koskettavaa. Taiteesta helposti käy silleen, että se muunlaiset arvot niin kuin ikään kuin nousee siinä niin kuin esille. Että niitä sellaisia asioita, mitkä sytyttää sitä tekemistä. Että jos se syntyy niin kuin vaikka tarpeesta niin kuin myydä teoksia. Että se voi olla jopa niin, että ihminen, ketä tulee taiteen pariin, niin sitten se niin kuin ajattelee helposti vaan sitä niin kuin markkinoiden niin kuin vetovoimaa ja se voi tuntua hirveän houkuttelevalta. Mutta sitten musta niin kuin se on niin kuin taiteen niin kuin se oleellisin puoli on sen niin kuin hyvinvointiin ja sen, mitä se yksilö voi siinä niin kuin saavuttaa oman itsensä kanssa. Taiteen tekeminen ennen kaikkea on sitä, että niin kuin huolehtii omasta itsestä ja miksei myöskin, no mun kohdalla se on myöskin toisista huolehtimista, että sitten se, mikä unohtui siitä skeittauksesta mainita ja huolehtimisesta on tavallaan se niin kuin mahdollisuuksien niin kuin synnyttäminen ja että sitten meillä on se semmoinen skeittiyhdistys Siblings Helsinki, niin sitten se on semmoinen niin kuin konkreettinen, niin kuin, että on joku paikka niin kuin harrastaa ja olla ja tulla nähdyksi ja kuulluksi. Ja ehkä se on myös semmoinen, mitä mä sitten voin niin kuin tehdä omalle yhteisölleni ja ihmisille, niin sille, että se niin kuin, niillä mun taidoilla, mitä mulla on,